Nurkassa pullot odottaa jo palautusta. Kasa, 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 kasa kertyy isommaksi aikanaan. Pullot pitäisi jo palauttaa. Kohta ei ole mihinkään enää varaa. 20 ja 3, ehkä 65 senttiä. Voisi saada näistä ainakin. Pullot pitää palauttaa. Ei ole edes varaa ruokaan. Laskutkin jo kasaantuu. Pullot pitää palauttaa. Kasa kertyy valtoimenaan. Eräpäivät jo kohta kolkuttaa. Laskut pitäisi hoitaa jo. Maksa tai velka sinut pian tavoittaa. Pullot pitää palauttaa. Kohta ei ole mihinkään varaa. Kasa vain kasvaa päivä päivältä suuremmaksi. 1, 2, 3, 4, 5 on jo 30. Pullot pitää palauttaa. Kierre on loputon. Vielä päivä tai pari ennen kuin kaikki romahtaa, mutta se vielä kaikki kasaantuu ja suurenee. Pullot pitää palauttaa. Ei ole varaa elää. Epätoivo nousee ja kasvattaa otettaan. Ei ole varaa itseään auttaa, mutta pullot pitää palauttaa. Ei lopu kierre koskaan. Laske rahat uudestaan. Vielä hetki ennen kuin mieli kohta romahtaa. Pullot pitää kauppaan palauttaa. Ei riitä varat milloinkaan.